Millie Kessler on Blissfieldin kaupungissa asuva lukiolainen. Häntä kiusataan koulussa ja kotona hän joutuu sietämään ylitakertuvaa äitiään. Hänen elämäänsä tulee kuitenkin lisää vaikeuksia, kun jo urbaanilegendaksi muodostunut Blissfieldin teurastaja hyökkää hänen kimppuunsa. Teurastaja onnistuu puukottamaan Millieta kirotulla tikarillaan ennen kuin Millien kyttäsisko tulee väliin. Seuraavana päivänä sekä Millieta että sarjanmurhaaja odottaa yllätys, kun he heräävät toistensa kehoista. Elokuvan alkuperäinen leikkisämpi nimi oli Freaky Friday the 13th. Kyseessä on siis sekoitus, jossa Freaky Fridayn kehonvaihtoidea siirretään slasher-genren maailmaan. Lienee hyvä mainita, että en ole nähnyt Freaky Friday-elokuvia, enkä pahemmin slashereitäkään, en edes Friday the 13th-leffoja, joilta elokuva alkuperäisen nimensä lainasi. Joten siinä mielessä en pysty vertailemaan tätä aiempiin teoksiin, vaan ainoastaan tarjoamaan ajatukseni vasta genreen tutustuvan ihmisen näkökulmasta. Pohjimmiltaan Freaky on juuri sitä, mitä paketissa sanotaan. Hauska kauhukomedia kehonvaihtoelementillä höystettynä. Hyvä elokuva ei välttämättä tarvitsekaan muuta kuin kivan idean yhdistettynä hyvään toteutukseen. Freaky tekee juuri tämän ja paikoitellen menee jopa askeleen pidemmälle käyttämällä premissiään omaperäisellä ja ajatuksia herättävällä tavalla. Elokuva käy alussa tietyt perusasiat läpi hyvin tehokkaasti. Tapaamme päähenkilöt Millin ja Blissfieldin teurastajan, opimme tapahtumapaikasta ja Millin perheestä ja ystävistä nopeasti sekä dialogin että toiminnan kautta. Heikkoutena tässä nopeassa maailmanrakennuksessa on se, ettei se tunnu tietyissä pienissä hetkissä, kuten yksittäisissä repliikeissä, täysin loppuun asti hiotulta. Tämä heikkous on kuitenkin hyvin pieni. On kiitettävää, miten reippaalla tahdilla elokuva käy nämä asiat läpi, pitäen katsojan mielenkiinnon yllä koko ajan ja näin myös viemällä elokuvan nopeasti itse elokuvan pihviin, itse kehonvaihtoon ja hauskaan kauhukomediatoimintaan. Freakin tapot ovat suorastaan riemastuttavia. Heti alussa totta puheen yllätyin, miten väkivaltaisia ja omaperäisiä ne olivat. Jo ensimmäinen murha toimii ikään kuin ilmoituksena siitä, että elokuvan 16 vuoden ikäraja ja sisältövaroitus väkivallasta ovat ansaittuja. Blissfieldin teurastajalla ei ole mitään tiettyä vakioasetta tai metodia murhilleen. Elokuvan kehonvaihdossa käytettyä tikariakin hän käyttää vain sen yhden kerran. Tämä on oiva valinta elokuvan tekijöiltä. Teurastaja käyttää aseenaan mitä ikinä sattuukaan olemaan lähettyvillä kunakin hetkenä, joka mahdollistaa tappojen mielikuvituksekkaan monipuolisuuden. Oli koko elokuvan ajan aina innokkaasti seuraamassa, mitä kamalaa teurastaja tällä kertaa keksii uhriensa pään tai vaikka pallien menoksi. Mitä tulee näihin teurastajan uhreihin, Freaky käyttää vanhaa hyväksi havaittua kikkaa niiden valitsemiseen. Kuten sanoin elokuvan juonesta kertoessani, elokuvan toinen päähenkilö Millie kärsii kiusaamisesta koulussa, joten luonnollisesti teurastajan ollessa Millin kehossa päätyvät monet näistä koulun kusipäistä tappolistalle. Koska nämä hahmot esitetään elokuvassa yksiulotteisena paskiaisena, voi eri murhametodeista nauttia hyvällä omatunnolla. Erityisesti jos on kokenut itse koulukiusaamista tai muuta häirintää, voi Freaky olla paikoitellen hyvinkin tyydyttävää katseltavaa. Toki voidaan kysyä, että onko tämä turhankin halpa temppu ja antaako tämä vääränlaisen viestin kamalien rikosten oikeuttamisesta. Toisaalta tuntuu oudolta katsojana pitää hauskaa katsomalla teinien kuolemista vain, koska ne päätettiin kirjoittaa kusipäiksi. Mutta vaikka asia kävikin mielessäni, on elokuva kuitenkin selvästi teurastajaa vastaan. Se, että osa uhreista ei herätäkään myötätuntoa katsojassa, ei poista sitä vaaraa, jossa hahmot, joista välitämme, ovat. Vaikka mehevimmät ja viihdyttävimmät murhat tehdäänkin kusipäille, tarjoaa elokuva myös kunnon jännitystä Millin ja tämän ystävien puolesta. Kauhukomediana Freaky onnistuu molemmissa. Tietyt kohtaukset tuntuvat todella painostavilta ja yhdessä vaiheessa elokuva todella veti maton altani, kun aloin oikeasti jännittää Millin ja tämän perheen puolesta. Olen ennenkin maininnut, miten kauhu ja komedia muistuttavat toisiaan ja siksi sopivat hyvin kavereiksi samaan elokuvaan. Huumoria tarjoaa omaperäisten tappojen lisäksi hauskojen hahmojen interaktio ja huumaton kielenkäyttö, unohtamatta tietenkään ruumiinvaihdon aiheuttamia sekaannuksia. Tässä huumorissa totta kai auttaa loistavat näyttelijät, joista elokuvaa tähdittävät Vince Vaughn ja Kathryn Newton paistoivat kirkkaimmin. Kathryn Newton tekee Millistä yhdessä elokuvan kirjoittajien kanssa heti miellyttävän ja samaistuttavan hahmon. Hän saa katsojat nopeasti puolelleen näyttämällä hahmon kiltin ja hauskan puolen. Elokuva todellinen suola tulee totta kai ruumiinvaihdon jälkeen, kun Newton pääsee esittämään teurastajaa Millin ruumiissa. On totta kai hupaisaa, miten valtava sarjamurhaaja löytää itsensä yhtäkkiä lyhyen tytön ruumiista, mutta parasta tässä on, miten hyvin Newton myy tämän. Hän todella muuttuu toiseksi hahmoksi, eikä ole hetkeäkään epäillä, etteikö kyseessä olisi teurastaja Millin ruumiissa. Erityisesti huomio herätti sellainen ilkeän miehen mökötys, minkä Kathryn Newton taitaa loistavasti. Niin monet erityisesti suositut miesnäyttelijät saavat mökötyksen näyttämään teennäiseltä pyrkimiseltä, mutta Newton onnistuu siinä täydellisesti. Ainoana heikkona puolena tässä esityksessä on se, että Kathryn Newton on vähän liiankin uskomattoman älyttömän kaunis nainen kiusatuksi koulutetuksi. En sano, etteikö myös perinteisellä tavalla kauniita tyttöjä kiusattaisi, omat kokemukseni ovat vain olleet erilaiset. Syy ei tietenkään ole muutenkaan Newtonissa itsessään.
vaan kyse on laajemmasta ilmiöstä Hollywoodissa, jossa kiusallisia teinejä esittää naurettavan kauniit aikuiset. Yhteiskunnallisella tasolla tämä auttaa luomaan suuria ulkonäköpaineita ja turhaa pinnallisuutta, vaikkei näin yksittäisessä elokuvassa ole välttämättä iso ongelma. Vince Vaughn on teurastajana itsenään uhkaava kuva jo pelkästään valtavan ruhonsa ansiosta ja likaisen olemuksensa puolesta, josta kiitokset elokuvan meikkaajille ja vaatevastaaville. Mutta hän pääsee todella loistamaan esittäessään millitä teurastajan ruumiissa. Teinityttö aikuisen miehen ruumiissa on aiemminkin tehnyt todella hauskaksi esimerkiksi Jack Blackin toimesta uusissa Jumanji-elokuvissa, mutta sanoisin Vince Vaughin vievän tämän uudelle tasolle. Hän ei ainoastaan jätä suoritusta stereotypioiden imitoinnin tasolle, vaan todella laittaa kaikkeensa vakuuttaakseen yleisön siitä, että kyseessä on tosiaan milliteurastajan ruumiissa. Tämä huipentuu kohtauksessa, jossa hän puhuu Millin ihastuksen Bookerin kanssa. Kohtaukset, jotka olisivat hyviä pelkästään vitseinäkin, otetaankin elokuvassa vilpittömän tosissaan. Kun nämä kaksi avautuvat tunteistaan toisilleen, on kohtaus uskomattoman voimakas. Toki hekottelin yhä tälle teatterissa, mutta en niinkään sen takia, että rehellisesti tunteista puhuvat miehet olisivat vitsi, vaan koska elokuva onnistuu myymään tämän absurdin kohtauksen täydellisesti. Erityisesti Bookerin ja teurastajan Millin kohtaus autossa saa katsojan ajatukset heräämään. Se kannustaa ajattelemaan, mihin ihmiset oikeasti rakastuvat toisissaan ja millä näissä asioissa on oikeasti merkitystä. Huomionarvoista on myös, mitä tämä implikoi ihmisten sukupuolesta. Vaikka elokuvassa ei ole transhahmoja, koin sen silti olevan selkeästi ihmisen itsemääräysoikeuden puolella. Erässäkin kohtauksessa eräs hahmo huomauttaa muita pitämään huolen oikeista englanninkielen pronomineista, kun puhuvat kehoja vaihtaneista hahmoista. Lienee myös hyvä mainita, että ohjaaja-kirjoittaja Christopher Landon on itse avoimesti homomies. Uskon, että osittain tämän ansiosta hän pystyy esimerkiksi tuomaan huumoria elokuvan fantsuun homohahmoon Joshiin ilman, että se tuntuu ivalliselta kiusaamiselta. Freaky on huomattavan hauska ja paikoitellen todella jännittävä. Se tarjoaa mielikuvituksekkaita ja verisiä murhia, mutta myös hiukan ajateltavaa ihmisille, jotka sitä kaipaavat. Tuntia 40 minuuttia kuluivat kuin siivilläsen parissa. Ensi kerralla jatketaan tuttuun tapaan mandalorialaisen parissa. Nyt taas painatte yläpeukkua ja tilaa-nappia ja jätätte niitä ihania ja positiivisia ja rohkaisevia kommentteja. Rakkautta ja kunnioitusta kaikille! Minä olen tosi siisti ja cool kaveri.